niin, mutta kun se on sen meidän hienon mestan ulkopuolella, niin sä et nyt niinku hahmota yhtään tätä taiteellista aspektia tässä hommassa. No se on, you got that right. Ei oo mitään haisoa, mitä sä härväät. No niin, just shut up then. I know what I'm doing. No minä epäilen, että tiit. No niin, minäkin, mutta pitäähän se niin sanoa kuitenkin. Solarpaneeli on tässä näin, tällainen, näin. Mitä tekee Niko sille? Pitäisköhän tähän tehdä ihan uusi MFE-yksikö tähän tästä ylös? Erillinen sähköverkko vielä tänne toistaiseksi. Kyllähän ne saa irti. Niin täällä oli nyt tätä seinämateriaalia. Mites God damn, se on korkealla tuo. Ei tässä katto ainakaan ihan lähellä. Poraisin tuonne hornan kuuseen, eikä vielä tullut maapinnalle. Ai niin, mitä? Mä mietin, että pitäisköhän tässä olla kaukaa viisas. Oliko meillä sitä glass painia jossain vielä tallessa? Pee. Vaanko kaikki? Täällä on lasia. On täällä vähän glass painia. Lasistahan sitä craftit. Onko se niinku vaan päällekkäin vai 2x2? Täälläkin on lasia. Sitähän saa äkkiä. Tuolla on aika paljon lasia ja sitä mun mielestä tuli aika suuret määrät, joten... Miten sitä tehtiin? Onko se jotakin crafting benchissä sitten? Joku viiva tai... Ei ainakaan pystyyn. Eikä vaakaan. Entäs ylärivi? Onko tää niinku... No... Montakohan siihen tarvitaan? Käydään tuossa super crafting benchillä. Päivää... Siis... Glass Pane, siihen tarvitaan 6. Aa, you see? Josta tulee 16. Noni. Eli sitä saa aika hyvin, eli 2 riviä vaan. Otat sä tosta lisää vielä? Kyllä mä varmaan pärjään tähän. Sun hakkukin on kohta korjattu. Ai niinku sä voit sahatakin niitä paskaksi ja muut. Niin. Sähkö. Sähkö. Eli LV-konverteri. Low voltage konverterinko mä tarviin? Tarviinko mä? Mä en oo muuten varma, tarviinko mä. Ei niinku MFEstä tarvii. Okei. Okay. Okei, mutta en mä tarvii muuten tästä. No niin, sehän on hyvä. Low voltage konverteri. Kuka muistaa, miten sen tehdään? Siinä oli koppervireä, wooden planksia. Ja... jotakin muutakin. LV konverteri. Sä tuolta yhtään osais sanoa, että minkälaista kaikkea sä haluut rakennella tänne? Niin kun mä mietin, että pitäisikö tähän niin kun mä rupeen näitä seiniä häseltämään tänne, niin miten tänne kannattaisi miettiä niin kun paikkoja reijille? Siinä on meidän ensimmäinen seinä. On se kyllä tyylikkään näköinen. Sä voit tehdä jotakin hienoja taideteoksia niitä tuonne taakse aina. Ei sillä, että epäilisin yhtään, ettekö tekisi. Muistat, että siihen tulee se yksi kerros kattoon. Niin. Mä haluun oven tohon. Ai niin, siis siihen. Niin, tuo tulee ruman näköisesti. Pistä siihen yksi basaltti vielä kerros, niin se tulee keskelle. That is a good point. Jees. Voisi miettiä, että millä tekee kattoon. Se saisi olla jotain valosampaa. Joo, niin saisi. Niin se rupesin miettimään, että se olisi aika tylyn näköinen, jos se tekee tästä basaltista. Tosin, jos sieltä tulee noita valoja seuraksi, niin ei se nyt ehkä niin pahalle näy. Mutta kun ei se hirveästi taida tuottaa valoa nuo. Aika pitkä ne kyllä palaa. Mut anyways, niin sitä voisi pohtia. Hops. What the fuck? Miten mä tolleen onnistuin tekemään? Siis kato, kun se vie yhden blokin tuo valo. Niin siinä on niinku kuvitteellinen blokki.
Muistatte tätä tässä, niin aina vie sen yhden blogiin se, jos laitat juttasi. Niin näyttääks toi liian tylylle? En mä nyt tiiä. Se niin, ai sä haluut oven toho? Siis mä haluun siihen oven. Ei sillä, että sitä pystyis käyttämään, mutta mä haluun siihen semmosen. Teen rautaovi. Onks meillä sen kaltereita? Kaltereita. On, siellä rakennusarkus itseasiassa näin vilaukselta. Sami tekee samaa kuin mie. Eksyy jatkuvasti asiaa sille, että mitä mä olin tekemässä. Älä nyt, kun mun asia on rakentaa se tehdä siihen. Tähän on kuullut täyttää asiaa koko ajan. Toisin kuin sinun, missä meidän valot viipyy? God damn it. Mulla on 33 solarpaneelia, eikä mulla ole mitään haisua, että... Niin, no niin. Eli siis, mie tarvii muuten lasia. Onko sulla vielä lasia? Vaikka kuinka. On mulla täälläkin, en tarvii. Jees, tota... Rauttaa, timantteja. Älä nyt, kyllä sitäkin tulee. Oh, god damn it! Mitenhän sitä tehtiin? Iron, diamond, glass. Oliko se sitten refined? Vai? Pitäisikö täällä olla jotain muuta kuin timanttia? Onko tää väärää lasia? Ei se ole väärää lasia mitenkään. Mä nyt en tajuu. I don't get it. Miksen mä voi tehdä... Redstone, joo. Mut en mä halua tehdä tolla. Mä haluun tehdä sillä toisella reseptillä, millä saa paremman tuotannon sille. Kun tuo vie yhden timantin ja sillä saa vaan yhden. Te oot tosissaan, että mulla ei oo tarvikkeita siihen. Mitäs helvetin tinaa se sitten on? Mä nyt jollakin pystyy tekemään sitä. Kultaa, jotakin. Ei vieläkään. Ah. Siis mitä se on? Silveriä tai tinaa? God damn, se on kallista. Olisiko se sitten tinaa? Diamondi. Se ei ole diamondia, eli se on siis silveriä. My god! My god! My god! Se on kallista. Törkeä hintasta. Se syö siis silveriä vielä tää niinku timanttien lisäksi tää yksi sähköjohtotyyppi. Helvetti. No, tehdäänpä sitä niin paljon kuin saadaan. Miksi tyytyä vähempään? Niinpä. 60 on nytte. Lasit loppu. Uskomatonta kyllä. Timanttia ja silveriä on enemmän kuin lasi. Onks meillä ruokaa jossakin? Onhan meillä. Ups. No niin, let's go. Tähän meille tässä on tulossa. Me otan vielä lapion. Ah. Onneksi ei ole tavaraa mukana yhtään. Aurinkopaneelit ja kaikki mukana. Tää kyllä pitää myöhemmin sitten fiksata sille, että tää toimii ydinvoimalla. Pitää vaikka tuhota näitä aurinkopaneeleita. Tai jotain vastaavaa. Wood. Tässä on meidän jotain putkia. Okei. Okay. Jos mä en siihen laita, mä pistän sitten tähän. Tähän. No, toho. Sekin käy. Ai niin, tietysti vois tehdä vielä. Au. Okei, low voltage transformer. Tuo muista, siinä oli puuta, sit siinä oli rautaa, sit siinä oli jotain muutakin. Medium voltage transformer.
ei se ole tuo. Mäkö voisin tehdä MFEn tästä? Perkele. Pitäisikö tehdä MFE? Mä tein sitten MFEn. Mitäs MFEllä? 600 000 on sen 40 000 sijastani energiaa varastossa, että... Mut edelleen ei oo mitään havaintoa, miten tehdään low voltage konverteri. Lankkuja. Hei, kuparia asiassa saatetaan tarvitakin. Eikö se tosissaan ole se low voltage tässä? Medium, batboxi. Mulla on kuparivireä kii. En mä vaikka sitten. Mä muistelin, että se on niinku vaan, että tähän oli lankkuu näin. Sitten mä muistan, että tossa oli koppervire, muistelisin näin. Ja mitähän tää oli täynnä sitten? Ei ainakaan kuparia, sen mie voi sanoa. Vai oliks tää niinku... Mä kyllä täppään ulos ja katon. On se nyt kumma, kun ei muista reseptiä. Ihan totaalisti kyllä hävinnyt mielestä. Ai siis, täh. Tossahan se siis oli mulla äsken. Kupari. Eli siis mullahan oli äsken tää niinku käytännössä kasassa. What? Miten se näyttänyt tuo crafting benchistä? No joo, miten vaan. Fuck that. Hei, mihin mä laitan ylimääräiset töndöt, kun mä en tarvi niitä nyt? Vähän turhan täynnä. Pistä vaikka toistaiseksi sinne työkaluarkkuun. Katsotaan sitä jossakin välissä. Goddammit, meni se rentsi mukana. Wrench. Onks muuten kondensoija työssä? Kondensoija on muuten työssä, mut sinne tuota glowstone tötteröä päällä, että se ei toimi ihan 100% teholla. Taitavasti sen rikoin. Minkä käy nyt korjaamassa. Näppärää. Erittäin. Noniin. Tähän siitä vähän töhöö. Niin. Mä tarvin vielä yhden low voltage turnverterin. Siihen tuota... Onks mä rubberia missä? Ei. Ei oo näkynyt. No, sit mä lähden hakemaan triitäpille rupperi. Ei kun resiini. Skellingtonin puuvarjossa yrittää ampua. Lovely. Erittäin. Niin kun mä oon merkannut lankuilla nää puolet, että missä täällä on resiini. Se on ihan kätevä. Siinä ei oo muita. Tässä on kahdella puolella. Ei oo tullu. Cheap bastard. Eikä tähäkään niinkö. Jop. Ai niin, sattumalta ei ole rupperia, kun tuota meillä on siellä 30 solarpaneelia, johon mennyt noin niinku miljoona vireä ja sun muuta, niin tarvii paljon ihmetellä. Ja näillä asioilla saattaa olla syy-yhteys. Joo, todennäköisesti.
En tarvii paljon, kun mä tarvisin vaan ihan muutaman viren, että mä saisin tuota... Missäs näitä kannatti töhöttää? Hups. What? What? Meillä ei ole sähköjä tässä vehkeessä. What? I'm confused. Elikkä mä oon sen korjannut ihan päin piippiä, toisin sanoen tämän täältä. Ei, kun nyt se menee väärin tuo. Ei. Ei näin. Mitä mä nyt tein? Mitä mä nyt tein? Mä tein sen väärin. No. Taitavaa. Kaikki vaan paskaksi palaamaan. Of course. MFEtä ei nimittäin tekis mieli rikkoa. Ja se tekis mieli ottaa ihan mukaankin. Please, pretty please. Tule mukaan. Etkö mahu? Tule, tule. Kaksi MFEtä, hyvä. Eli. Otetaan uudestaan tää. Tämä on MFE. On. Noin. Ulostulo on nyt tuossa. Ja me joudun laittamaan sen konverterin nyt niin kuin... Okei, toi voisi olla huomattavasti fiksumpi tää järjestelmä tässä.